Joo, tämän jälkeen. Vähän tyhmänä. Ei kun mä katoan, kyllä mä ei tuolla. Siinä mä haluan mennä huomenna tonne. Ei oo. Oi joo, pizzapaita. Kato, täällä on halpoja suppuleja. Lasagne frittaa, en oo tommoista ikinä. Kato lasagne tuossa. Paistettua lasagne. Haluatko ostaa tommoista? Koska se menee ravintolaan. Vois ostaa ja syödä. Tämä ja sitten. Katsotaan mitä täällä on. Minkälaista pizzaa täällä on. E la pizza possono variare. Missä on Milena? Però questa c'è sempre. Questo c'è sempre, ok, perfetto. Vediamo tra un po' allora, grazie. Tää on kilohinta. Haluatko ostaa tommosen sulle ja Milenalle? Mä ostan se Jolly. Pizzaa. Missä se on se tyttö? Perunapizza. No, anna se, jos ei se halua. Margarita. Varmaan Milena voi maistaa vaan. Mikä Milena haluaa? Warma? This. Esti. Ei. Warma? Yes, varma. Oho, se oli kyllä. Cortar siitä. Fai alzare, lascia cardio. Karttaa. Cardio. Prego. Together you? Näin se niin paljon? 5. Joo. That's all. Finish. Chi c'era? Next. Hello. Hola. Hola, tu bomba carbonara. Yes, and? That's all? Yes. Ah, this is for me. Ah, this is for you. Okay. This is for you. Oh, grazie. Così. Il y a des bouteilles d'eau là-bas, Prati? Joku
lasagna-pala, pieni pala. Joo, maistappa sitä lasanepalaa. Muakin kiinnostaa. No. Mitä muuta? Hei. Voi. Häh? Sinä et halunnut. La una caduta da io. No, no, li devo mettere. Täytyy mennä tänne varjon puolelle. Miksi sä teet tolleen? Oh. Tuolla on metro. Eikö se ole sitten lähellä sitä sinun kauppaa? En mä tiedä. Eikö mä... Aderire alla convenzione stessa Consip pubblicata però ovviamente ante 31/12/23 era di aprile 23 ancora alla quale era possibile ancora aderire. Quindi le ha detto sono andata a Pechino perché io non sono andata quindi lei ha fatto just ask him what time they close. What time you close? What time you close? It's 11. 11 p.m. 11 p.m. Yeah, okay, we good. কত নম্বর দোয়ান রান কাজ শেষ হবে কটা বাজে 7টা বাজে শেষ হলে বাইরে হলে যাই How much is this gladiator? This one? Yes. থাকবে ভাই ফোন হ্যাঁ ফোন ওকে 65. নাম্বার আছে 60? What? 65. ওই তো একটা এলে বলবে না কাম For you 60, 5 euro discount. 60. Yeah. আজ দোয়ান বড় আছে And here's the hats. There's a Ferrari up there. Se ne su lì.